Hyvää huomenta, hyvät ISTVn katsojat, ja tervetuloa tänne vaalien jälkilöylytilaisuuteen. Eilen on vaalit käyty, edustajat valittu, ja Petteri Orpo, tuleva pääministeri, on voitonpusut jakanut ja kaikkea muuta, mutta me käydään eri joukolla tässä nyt läpi tätä aamun yön nukkumisen jälkeen tätä vaalitilannetta. Meillä on ensimmäisenä vieraana täällä perussuomalaisten ex-puheenjohtaja, nykyinen kansanedustaja ja uusikin kansanedustaja, ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Ensinnäkin onneksi olkoon komea äänimäärä Helsingissä, 21 655 000 ääntä. Kaikkia et tunne, jotka sinua äänesti. En. Meillä Helsingissä on, Helsinki on meille vaikea piiri monessakin mielessä, kuten suuret kaupungit yleensä ovat kansallismielisille puolueille syystä tai toisesta. Ja lisäksi meillä on hyvin voimakkaasti nyt kaksissa vaaleissa perussuomalaisten puoluekannatus keskittynyt yhdelle ehdokkaalle, eli tässä tapauksessa minulle. Ja vaikka se on tietysti henkilökohtaisesti hivelevää, hyvä äänimäärä, niin olisi hyvä, että meitä nousisi enemmän sellaisia näkyviä profiileja, jotka sitten tavallaan tasaisemmin toisivat sitä kannatusta puolueille. Joo, kyllä. Ja katsojat tiedoksi, tänne tulee on tulossa jo Timo Harakka, tulee tänne paikalle kohta, ilmestyy tänne seurueeseen mukaan. Elina Valtonen tulee tuossa puoli yhdentoista maissa, ja samaten Atte Harjanne. Ollaan tässä tämmöisiä Helsinki-keskittyneitä, koska te ainakin olette täällä heränneet vaaliaamuun täällä pääkaupunkiseudulla. Mutta Jussi Halla-aho, miten tiivistäisit tämän vaalien tuloksen muutamalla virkkeellä? Miten olet muodostanut oman pääkoppasi sisälle tämän kuvion? Tuossa hallitusvaihtoehtoja on tässä, niin kuin meillä nähdään, perusporvarihallitus ja näin poispäin. Mutta minä itse nimittäin lähden tästä olettamuksesta, ollaan tämmöistä, olkoon tuo nimi nyt oikeistohallitus, jossa päädytään tuohon 109, kokoomus, perussuomalaiset, kristilliset demokraatit ja RKP. Oikea lukuhan on toki 110, koska tuosta puuttuu Ahvenanmaan edustajan paikka, mutta mitä Jussi Halla-aho itse olet? No jos näistä spekulaatioista halutaan kommenttia, tässä on pidettävä erillään objektiivinen analyysi ja sitten toiveajattelu. Kyllä. Mutta ne menevät monelta ihmisiltä kyllä näinä päivinä sekaisin. Näin se on. RKP on tehnyt tiettäväksi, että se ei lähde hallitukseen, joka tekee perussuomalaista politiikkaa. No, perussuomalaiset eivät tietenkään lähde hallitukseen, joka ei tee perussuomalaista politiikkaa. Tämä ei ole mitään uhoamista, vaan meillä ei yksinkertaisesti ole syytä lähteä hallitukseen, jossa me emme voi edistää meille tärkeitä ja meidän äänestäjillemme tärkeitä tavoitteita. Joten RKP on nyt omilla ulostuloillaan ehkä ainakin toistaiseksi pyyhkinyt pöydältä tämän oikeistohallitusvaihtoehdon. Sinänsä kyllä uskon, että me voisimme löytää monista asioista yhteisiä näkemyksiä jopa RKP:n kanssa. Että kyllä se ehkä se vihamielisyys tulee pikemminkin sitten sieltä puolelta meihin päin kuin päinvastoin. Uskoisin, että kaikkein eniten yhteisiä tavoitteita meillä olisi tässä perusporvarihallitusmallissa. Keskustan kanssa meitä yhdistää tietynlainen arvokonservatiivisuus kaikesta huolimatta ja näkemys siitä, että koko Suomi on säilytettävä asumiskelpoisena paikkana. Keskusta nyt on, tai yleinen oletus näyttää olevan se, että raskaan vaalitappion jälkeen keskusta vetäytyy opposition nuolemaan haavojaan 4 vuodeksi, mutta en tiedä, onko tällaista ratkaisua kovin mielekästä tehdä puhtaan periaatteellisista syistä, jos vaihtoehtona on se, että keskusta voisi samassa hallituksessa perussuomalaisten kanssa todella edistää myös oman kannattajakuntansa ja äänestäjäkuntansa kannalta tärkeitä asioita, toisin kuin se on voinut tehdä tässä vasemmistohallituksessa kuluneiden 4 vuoden aikana. Toivon, että tätä asiaa pohditaan avoimin mielin myös keskustan suunnalla. No, siinähän olisi keskustalle tietenkin se järki, että kun te ja keskusta olette samaan aikaan hallituksessa, niin te, että siinä mielessä söisi toisiaan, mutta tietenkin keskusta ajattelee varmaan niinkin kahden vaalikauden jälkeen, että oppositiossa he voivat vielä ehkä
lihottaa itsensä entiseen kuntoon. Keskustahan on aivan järkyttävässä tilanteessa vuoden 2015 vaalien jälkeen. Puolue on menettänyt puolet kannattajistaan ja kansanedustajistaan, eli se on kuin halolla päähän lyöty koko puolue. Mutta siinä on sekin näkökohta, että jos perussuomalaiset on missä tahansa kokoonpanossa hallituksessa, niin se hallitus tekee joka tapauksessa keskustan äänestäjäkunnan kannalta myönteisempää politiikkaa kuin tämä nyt väistyvä hallitus on tehnyt. Ja minun on hyvin vaikea nähdä sitä, että keskusta räksyttäisi oppositiosta niin, käsin kovin uskottavasti hallitukselle, joka pyrkii puolustamaan koko Suomen asumiskelpoisena pitämistä. Ja keskustan viimeisen tappio siemen lähti tietenkin tästä nykyisestä hallituspohjasta, jossa ne olivat, niin oppositiossa se samastuisi tähän hallituspohjaan väistämättä. Eli kyllä tämäkin mielessä on, mutta mennään vielä tuohon RKP:hen. Anna-Maja Henriksson oli kovasti, niin kuin, hänhän tätä profiilia on vetänyt, että ei perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen, mutta mitä luulet, RKP:ssä saattaa löytyä niitäkin voimia, jotka muistuttavat, että onko puolueemme vasemmistopuolue kuitenkaan, jolloin tullaan tästä, että onko nämä kynnyskysymykset niin kovia, kun on esimerkiksi kokoomuslaisten kanssa keskustelen niin tästä maahanmuutosta, koska sekin on semmoinen ilmassa oleva tavoite, vaikka on tavoitekin, niin se ei välttämättä toteudu. Se liittyy maahanpolitiikkaan, EU-politiikka, teidän pitkän tavoitteen tähtäimenne on erota EU:sta, mutta siitäkin puhutaan, anteeksi, käytän ilmaisua vähän kuin Jeesuksen toisesta tulemisesta, että se on teille, että te usko siihen suomeksi sanottuna itsekään, kaikella kunnioituksella, niin mitä luulet, että onko tämä RKP kuitenkin loppujen lopuksi sitten taivuteltavissa? Petteri Orpo hoitelee tämän pelin ja tekee RKP heittää siihen mukaan. No en malta olla kommentoimatta tätä varsin provokatiivista. Sellaiseksi se oli tarkoitettu. Väitettä, että meidän EU:hun liittyvät tavoitteemme eivät olisi todellisia, mutta ne ovat tällä hetkellä epärealistisia. Ero EU:sta on täysin epärealistinen ajatus, koska siihen ei ole minkäänlaista kannatusta. Mutta kyllä nyt viimeisen vuoden opetukset NATO-jäsenyyden suhteen ovat osoittaneet sen, että maailma ympärillä voi muuttua ja silloin muuttuvat myös käsitykset ja mielipiteet. Joo. Hyvä, ja nyt tänne saapuu sitten Timo Harakalle, hyvä tuohon keskelle, kiitoksia. Huomenta. Terve, hyvä huomenta, onneksi olkaa. Kiitos. Joo, ja tervetuloa tähän aamu tuimaan, ja todettakoon, että Timo Harakallekin onneksi olkoon, eduskuntapaikka säilyy, se ei ollut kaikille itsestäänselvyys. Teilläkään SDP sai 3 lisäpaikkaa, mutta niin odotellaan, kun sinulle saadaan toi mikrofoni, niin myöskin äänesi kaikuu täältä. Noin. Joo, kiitos. En usko, että kenellekään eduskuntapaikka on itsestään selvyys. Kyllä siihen tulee tekemään. Toisille enemmän, toisille vähemmän. Joo, mennään nyt. Onko se rikki se? Kyllä. Okei, pystytkö pitämään vaikka kädessä, nimittäin Timo Harakka on entinen TV-toimittaja, niin mennään nyt tällä virityksellä. Tai ennen vanha oli kunnollista ja mikrofoni. Mä olen sen verran herrasmies, niin ota sinä tämä minun mikrofoni, niin minä otan toimittajana tämän. No niin, kiitos. Sä osaat sen panna kyllä. No niin. Ja riittääkö toi johto? Joo, pärjällään. Varsinkin nyt. No niin. No niin, niin mä pidän tätä, koska tämä sopii vain toimittajana. Tervetuloa. No niin. Me tässä jo päästiin Halla-ahon kanssa hallituspohjaakin tekemään, mutta mikä Timo Harakka käsityksesi, SDP veti 3 paikkaa lisää, mutta SDPn ajama linja ja hallitus koki rökäletappion, mutta miten tiivistäisit vaalituloksen? Miten olet, kun yön olet miettinyt? No hyvin kaksijakoiset tunnelmat. Toki kun olin itse Helsingissä ehdolla, niin oli tietysti merkittävä se, että iso uutinen Helsingissä oli se, että SDP:n kannatus nousi yli 50%. Eli me palasimme ryminällä Helsingin katukuvaan ja olemaan läsnä Helsingissä merkittävänä puolueena, niin kuin kuuluukin näissä metropoleissa olla. Ja sama pätee oikeastaan muihinkin isoihin kaupunkeihin. Meidän eduskuntaryhmämme on nuorentunut ja sillä tavalla tulevaisuuden Suomessa tämä tulevaisuuspuolue tulee olemaan entistä vahvempi. Mutta sitten kun katsotaan tätä kokonaistulosta, niin se on sillä tavalla jännittävä, että en tiedä, onko meillä ollut aikaisemmin tilannetta, jossa 3 suurta puoluetta on kaikki voittanut vaalit, eli saanut lisäpaikkoja. Ja se mahdollistaa tietysti monenlaisia vaihtoehtoja. No mitä mieltä, me oltiin tässä jo tekemässä vähän niin kuin porvaripohjaa, meillä oli melkein riidaksi jo rotiutui
Halla-aho ei usko RKP:hen, ja meillä jäi tämä vaihe siihen, että voidaanko RKP taivutella tämmöiseen oikeistohallitukseen perussuomalaisten kanssa hallitusyhteistyöhön, mutta miten näet, Timo Harakka, oman puolueesi mahdollisuudet? Te saitte 3 paikkaa, mutta se nyt on todettava, että hallitusrintama kärsi rökäle tappion ja parlamentti, eli eduskunta, siirtyi kyllä monta pykälää oikealle näissä vaaleissa. Niin, kukin puoluehan oli kuitenkin itsenään siellä vaaleissa, eikä minä rintamana eikä blokkina. Että siinä no mielessä... kyllä yleensä hallituspuolueet, niin kun ne lasketaan, että kun on 4 vuotta tehty jotakin politiikkaa ja sitten äänestetään vaaleissa, jos ei se menesty, niin kyllä se jonkinnäköisesti siirtymäksi lasketaan. Rohkenen kyllä olla kollega Harakan kanssa hiukan eri mieltä tuosta. Kyllähän sosiaalidemokraatit nimenomaan halusivat tehdä näistä blokkivaalit, ja niistä voidaan minun mielestäni blokkivaalina puhua. Niin, ja sama kokivat niin taktisesta äänestämisestä, niin eilen mitään ylistäviä sanoja sosiaalidemokraatteja kohtaan ei tullut vihreiltä eikä vasemmistoliitolta. Eli puolustelen nyt heillekin, että STD imuroi oma hyväisyydessään heidänkin äänet, mutta menetti kuitenkin ja jäi itsekin 3. Mä vähän ihmettelen tätä ajattelua, että äänestäjät kuuluisivat jollekin puolueelle. Meillä ainakin ihan kantapan kautta SDP:ssä on opittu, että näin ei ole. Eli että kyllä joka vaalissa täytyy taistella ja esittää se oma asiansa tavalla, joka sitten liikkuvia äänestäjiä koskettaa, ja tällä kertaa me onnistuimme siinä ihan kohtalaisen hyvin, varsinkin kuten sanoin, Helsingissä. Mutta totta on tietysti sekin, että oikeastaan hallitusohjelma on sosiaalidemokraattien kirjoittama, ja se kaikki ilmastotavoitteet, ne kaikki oikeudenmukaisuustavoitteet ja niin edelleen ovat sosiaalidemokraattien arvoja, ja siinä mielessä emme siirtyneet mihinkään suuntaan, vaan puolustimme sitä, niin, mitä niin olemme tehneet tähän. Sinä puhuu kokonaisuus, Jussi, ole hyvä. Joo, sinänsä jos nyt saa huudella vieraisiin pöytiin ja arvostella muiden tekemisiä, niin minun mielestäni vihreiden ja vasemmistoliiton kiukuttelu sosiaalidemokraattien suuntaan on aika erikoista, koska näiden kahden puolueen mahdollinen vaikutusvalta ei perustu niiden omaan kokoon, vaan siihen pääsevätkö ne kumppaniksi sosiaalidemokraattien kanssa. Ja se, että syntyykö tällainen hallitus, riippuu yksinomaan sosiaalidemokraattien koosta. Et vaikka vihreät olisivat vähän isompi tai vasemmistoliitto olisi vähän isompi, niin se kasvu voisi tulla vain sosiaalidemokraattien kustannuksella, ja se taas tekisi vasemmistohallituksen epätodennäköisemmäksi. Nyt kun mennään eteenpäin ja näitä hallituspohjia tässä on laskettu lukumääriä, niin se on nyt lähtökohta, että kokoomus on joka tapauksessa jokaisessa pohjassa, mutta näetkö, Timo Harakka, että voiko SDPn ja kokoomuksen talousohjelmia yhdistää edes pitkissä hallitusneuvotteluissa? Porvaripohja voi olla, että tässä on alkukankeutta, mutta sen varmasti hallitusneuvottelut olisivat helpommat. Niin, kyllä varmasti lähtökohta on se, että suurimman puolueen puheenjohtaja aloittaa neuvottelut sitten kakkospuolueen kanssa, ja lämpimät onnittelut se puheenjohtaja Orpolle ja puheenjohtaja Purralle siitä tuloksesta. Ja sitten me jäämme kyllä siihen niin kuin seuraamaan, mitä tapahtuu. Mutta hallitusneuvotteluthan alkavat tällä tunnustelulla, jossa sitten jokaiselle puolueelle tavanomaisesti on lähetetty sitten tällaiset ikään kuin kyselypaperit. Ja ne nyt sitten antavat aika paljon osviittaa siitä, että mikä tulee olemaan nyt sitten kokoomuksen ikään kuin painopisteet, ja sieltä voi rivien välistä ehkä lukea sitten sen, että kenen toivotaan vastaavan oikein näihin kysymyksiin. Joo, me katsojille tiedoksi lyhyesti, tämä etenee tämä homma sillä tavalla, että tällä viikolla on hiljainen viikko. Ainakin Demarilla on eduskuntaryhmä torstaina, uudet kansanedustajat varmaan tulevat paikalle. Onko perussuomalaisilla ryhmäkokousta? Minulla ei nyt ole tuoreita tietoa. Ja SDP:llä on puoluehallitus huomenna. Ja varmaan puolueelimet kokoontuu, mutta sitten mennään, kaikki homma rupeaa rullaamaan vasta pääsiäisen jälkeen. Valtakirjat tarkistetaan tiistaina 11.4. Puhemiehen valinta on seuraavana päivänä 12.4. Valtiopäivien aivaajaiset sitä seuraavana päivänä 13.4. Ja sen jälkeen on puhemies valittu, niin hän rupeaa, ja hän on ilman muuta Petteri Orpo, hän rupeaa sitten tunnusteluja valmistamalla tekee nämä kysymykset, joihin palataan, ja sitten puolueiden niihin vastaukset tulee aikana, ja puolueen välisiä neuvotteluja on sitten 18-24. päivä huhtikuuta. Varsinaiset hallituksen neuvottelut alkavat 24. huhtikuuta. Mutta kummallekin kysymys, jos te olisitte Petteri Orpo, niin minkä te panisitte siihen kysymyspatteriin niin kuin henkisiksi eväiksi? Mikä olisi tärkeintä? Mitä pitää kysyä? Millä ne erot tulee? Mutta myöskin semmoiset erot, että saadaan se porukka kasaan. Jussi. No, kiitos. Mennään suuruusjärjestykseen.
No, kiitoksia. Aivan niin kuin edustaja, korjaan ministeri Harakka tuossa jo sanoikin, niin kysymyksen asettelusta voidaan jo aika lailla päätellä, että mitkä ovat hallitustunnustelijan toiveet. Et 4 vuotta sitten sosiaalidemokraatit muotoilivat meille lähettämänsä kysymykset niin, että me voimme vastata siihen vain väärin ja tavallaan sulkea sen hallituspohjavaihtoehdon pois. Se, mitä Petteri Orpo kysyy, riippuu varmaan paljon siitä, mitä Petteri Orpo ja kokoomus haluaa. Kyllä puolueiden linjat, sekä sosiaalidemokraattien että perussuomalaisten linjat keskeisissä kysymyksissä ovat varmasti selkeitä nyt jo. Sama kysymys Harakalle, ja voiko sä nähdä vielä jatkokysymykseen sen, että vastaapa siihenkin, että onko se täysin poissuljettu, että te menisitte hallitukseen, jossa on perussuomalaiset? Siis tähän kyselyyn ja näihin tärkeysjärjestyksiin, niin kyllähän mä oon huolissani ilmastonmuutoksen torjumisen jatkosta. Sehän on ollut tämän hallituksen tietenkin ihan keskeisiä toimia ja tällainen rohkea ilmastotavoite, joka on Suomeen tuonut myöskin merkittävän määrän uusia investointeja. Ja jos haluttaisiin toimia sillä tavalla, että kannetaan vastuuta tästä ilmastonsuojelusta, niin se olisi tärkein kysymys. Ja mielestäni se on tietysti kaikista kysymyksistä kaikkein tärkein kysymys. Ja se tekisi varmaan eroja näiden kahden puolueen välille. Mutta mistä ihmeestä sä vedät ilmastokysymyksen patteriston ykköskysymykseksi, kun näissä vaaleissa kokoomus on nimenomaan puhunut talouspolitiikasta ja vaatinut talouden tasapainottamista, joka linja varmaan on sovitettavissa perussuomalaisten kanssa yhteen. Mutta ei niinkään SDP:n kanssa, koska teillähän oli semmoinen, että mitään ei tarvitse tehdä tasapainotuksen eteen tulevilla vaalikausilla. Se, mistä näissä vaaleissa eniten puhuttiin ja mitkä oli vaaliteemat, eivät välttämättä ole niitä, jotka on tämän planeetan kannalta keskeisimpiä. Niin, mutta niistä vaan puhuttiin. Ja ne on Suomessa keskeisimpiä, missä yleensä niin kuin vaaleissa puhutaan ja hallitusta muodostetaan. Voi olla, että ne ei ole planeetan kannalta keskeisimpiä, mutta sen verran provosoin kanssa, että ehkä Suomi ei myöskään ole planeetan kannalta keskeisin valtio ainoa, joka näitä ratkaisi. Niin, tästä te olette aina ollut samaa mieltä ennenkin. Minun mielestäni on aika mielenkiintoista, jos nyt se hiukan saa rönsytä tämän provokatiivisen avauksen myötä, että jos maailman kunnianhimoisin hiilineutraalisuustavoite tuo Suomeen miljardien investoinnit, niin kuin nykyään kuulee väitettävän, niin miten tätä ei ole ymmärretty missään muualla? Eikö amerikkalaisia tai kiinalaisia tai saksalaisia kiinnosta miljardien investoinnit? Että on tämä nyt erikoinen ajatus. Joo. Mutta näin vaan on. Tämä on kuitenkin Talouselämä-lehdessä listattu tämä listaus. Ja voi sanoa, että meillä on ollut viimeiset 4 vuotta sellainen poliittinen enemmistö, joka on hallituksessa pystynyt tekemään tällaiset linjaukset toisin kuin muissa maissa. Silti talous ei kasva, vaikka miljardia kuulemma sataa omistajaikkunasta. Meillä on tietenkin... Tämä muuttuu vaalitentiksi, niin, mutta ei mennä siihen. Mutta meillä on ollut tässä pari kriisiä matkan varrella, jos olet huomannut. Mennään semmoisen kanssa, että niin meillä oli tasavallan presidentti Sauli Niinistö, kun tässä nyt on Jussi Halla-aho, joka vastaa eduskunnan ulkoasiainvaliokuntaa, kantoi huolta vielä valtiopäivien päättäjäispuheessa ja on toistanut sen monta kertaa, että nyt kun Timo Harakan edustama hallituskin muuttuu toimitusministeriksi tai on sitä jo, niin että eduskunnan näihin ulko- ja puolustusvaliokuntaa pitäisi saada pätevää kansanedustajaporukkaa, eli että nopeus on vauhtia. Ja se varmaan tarkoittaa myös latentisesti sitä, että hallituskin pitäisi turvallisuuspoliittisista syistä saada nopeasti kasaan toimiva hallitus. Onko näin, Jussi Halla? No, presidentti tietysti itse tulkitsee omia sanomisiaan, niin ole halukas siihen lähtemään, mutta hän on aivan oikeassa siinä, että tällaisessa tilanteessa, jossa eduskunnan pitää mahdollisesti pystyä reagoimaan nopeasti eteen tuleviin asioihin, niin ei ole ehkä tarkoituksenmukaista hallituksen muodostamisen ajaksi asettaa tai nimittää aakkosjärjestyksessä kansanedustajia valiokuntiin, kuten on ollut kulttuurina, vaan niihin pitäisi asettaa nyt alusta lähtien, vaikka väliaikaisesti, mutta kuitenkin ihmisiä, joilla on jonkinlainen on kiinnostusta valiokunnan toimialaan ja ehkä mielellään jopa osaamista siinä. Joo, täysin samaa mieltä siitä, että juuri näin. Ja meillähän on hyvää esimerkkiä nyt tästä kuluneelta kaudelta siitä, että eduskunta on toimintakykyinen ja eduskunta kykenee yhteistyöhön, kun tulee tiukka paikka. Ja uskon, että näin on kyllä tulevina viikkoina ja kuukausinakin. Joo, tuossa ennen tätä tilaa, ennen kuin tulit paikalle, niin tuossa käytävällä Halla-ahon kanssa keskustelin siitä, että nyt näissä vaaleissa moni jäi rannalle, mutta Naton vastustajat jäivät rannalle. Halla. Joo, se oli mielenkiintoinen tieto. En ollut itse tullut sitä ajatelleeksi tai tullut ajatelleeksi, että se voisi toimia näin, mutta ilmeisesti se kansan parissa vallitseva yksimielisyys
tämän NATO-ratkaisun tarpeellisuudesta oli vielä laajempi kuin ehkä osasimme ajatella. Ja sen vastustamisella ei voinut juurikaan kerätä pisteitä. Tältä kyllä näyttää. Noita tippuneiden listoja on aina mielenkiintoista lukea. Ne on oikeastaan mielenkiintoisempia kuin läpimenneiden listat, koska niistä tippuneista aina enemmän tiedetään. Mutta Timo Harakka, 4 vuotta sitten SDP muodosti hallituksen lievän vaalivoiton jälkeen, yhtä kaikki muodosti tämän 4 vuotta sitten, niin näissä vaaleissa Uudeltamaalta, josta sinutkin valittiin 4 vuotta sitten, niin teidän puolueen entinen puheenjohtaja, entinen pääministeri, nykyinen varapuhemies Antti Rinne tippui. Oliko se yllätys? Kyllähän se tietysti oli yllätys, että näin kävi. Ja varmaankin siinä on nähtävissä niin kuin jonkunlaista ajanmuutosta, että hän oli 4 vuotta sitten tätä erittäin maailmanlaajuisestikin kunnianhimoista YK:n kestävän kehityksen periaatteisiin nojaavaa hallitusohjelmaa itse laatimassa ja sitä merkittävää ohjelmatyötä tekemässä, johon tämä hallitusyhteistyö pohjautui ja joka kyllä herätti maailmalla sen kiinnostuksen jo ennen tätä Sanna Marinin supertähtiasemaa, että meillä on täällä hyvin edistyksellinen politiikka. No vielä tähän palataan tähän, koska tämä on niin kuin hallitsee keskusteluita nyt tästä varmaan juhannukseen saakka tämä hallituspohja. Jos nyt sanotaan, että kokemuksellasi käyttäisit puheenvuoron SDP:n eduskuntaryhmässä ja vaihtoehtona on se, että suoraan oppositioon vaalituloksen perusteella vai pyritäänkö piru kaikilla keinoilla mukaan menoon, niin kummalle linjalle kallistuisi? Varmaankin se järkevä linja löytyy jostakin tästä puolivälistä, eli se, että ei ole myöskään vaalivoiton jälkeen oikeudenmukaista tälle tulokselle sanoa, että mennään suoraan oppositioon, vaan kyllä meidän rakentava neuvottelukykyinen yhteistyökykyinen linjamme on aina ollut se, että yritetään löytää niitä keinoja, jolla Suomessa olisi toimintakykyinen, kunnianhimoinen enemmistöhallitus. No mennäänpä sitten Jussi Halla-aho. Jos me lähdetään siitä, että perussuomalaiset on hallituksessa, niin onko Jussi Halla-aho ministeri? En tiedä, miten tämän sanoisin niin, että kysyjä sen uskoo, mutta tällaiset kysymykset eivät ole ensisijaisena mielessäni. Ei minä tiedä, onko ne mielessä, mutta näitä on mukava kysyä, jolloin siihen joutuu jollakin tavalla ainakin vastaan. Minun lähtökohtani kaikessa puoluetoiminnassa on se, että olen käytettävissä, jos muut kokevat, jos itse koen, että se tuo lisäarvoa niille tavoitteille, niiden tavoitteiden edistämiselle, jota varten me olemme olemassa. Joo. Paikkojahan tulee nimittäin, jatko vielä perussuomalaisten kanssa, perinteisesti toiseksi suurin hallituspuolue on saanut puhemiehen paikan. No siihen kyllä uskaltaisin sanoa, että olen aika huono istumaan pitkiä aikoja paikalla, niin että en ehkä sellaisista tehtävistä ole kiinnostunut. Meidän mihinkä se Timo Harakka tähtää tässä vaalien jälkeisessä elämässä, kun saadaan palikat kohdalleen? Niin kuten tuossa alussa sanoin, niin tämä sosiaalidemokraattien yli 50% voitto Helsingissä avaa sellaisen aivan uuden mahdollisuuden tälle tulevaisuuspuolueelle, josta tulee siis entistä nuorekkaampi, entistä suurkaupunkilaisempi, ehkä siinäkin mielessä samankaltainen kuin Euroopassa on aina pääkaupungeissa sosiaalidemokraatit se näkyvä voima. Ja tämä varmasti muokkaa tätä meidän koko olemustamme ja koko sisältöämme, varsinkin kun tähän liitetään nyt tämä huoleni tästä ilmastonmuutoksen torjunnasta. Eli että tämä on se ikään kuin linja ja suuri muutos, jota haluan olla edistämässä. Niin, täällä pääkaupunkiseudulla Helsingissä SDP pärisi hyvin, mutta vihreät otti takkiin, mutta kun sinä olet heilunut näiden kahden leirin välillä koko elämäsi ajan, niin sano nyt sitten, että miksi vihreät hylättiin täällä? Johtuiko se tästä nimenomaan tästä valtapoliittisesta yleisvaltakunnallisesta ajattelusta, vaalien taktikoinnista, vaan johtuuko se siitä, että helsinkiläiset eivät luota enää vihreisiin? Kumpikin voi luottaa. Tämä oli kummallekin. Kiitos, tämä on lempiaiheeni. Säästät minut varmaan monelta kommentilta. Joo. Itse asiassa minä en usko siihen, että vihreiden huono menestys Helsingissä tai muuallakaan selittyisi pääasiassa sillä, että vihreiden äänestäjät ovat taktikoineet ja äänestäneet sosiaalidemokraatteja. Ei se kannatus ole siirtynyt sosiaalidemokraateille ainakaan siinä määrin, kun se on kadonnut vihreiltä ja vasemmistolta. Luulen, että vihreät on ajautunut sellaiseen tietynlaiseen demografiseen noidankehään, jossa se on ajautunut hyvin vasemmalle,
siitä on tullut erittäin naisvaltainen. Ja mitä enemmän se on vasemmalla ja mitä enemmän siellä on, tai mitä vähemmän siellä on miehiä missään tehtävissä, niin sitä vähemmän se on houkutteleva vaihtoehto sitten muille kuin niille kaikkein stereotyyppisimmille vihreiden kannattajille. Ja se kalastaa siellä samassa lammikossa vasemmistoliiton kanssa. Se on aika ahdas ekologinen lokero tällä hetkellä. Ja mitä Harakkas? Niin, että molemmat olemme Helsingin kaupunginvaltuuston jäseniä, niin kyllä myöskin jo kuntavaaleissa näkyy se tyytymättömyys Helsingin valtapuolueen vihreiden toimintaan. Mutta sanoisin tämmöisen ehkä mielenkiintoisen kysymyksen, että siis silloin kun sosiaalidemokraatit ovat hävinneet vaaleja, niin kyllä me olemme katsoneet peiliin, että missä ne on ne meidän kannattajat ja mitä me voimme tehdä paremmin. Ja tämä on tietysti nyt kaikkien vaalien häviäjien niin kuin tehtävä tässä kohtaa. Mutta kyllä mä ihmettelen sitä, että Pekka Haaviston äänimäärästä katosi 10 000 tilanteessa, jossa hän oli se sankari, joka vei Suomen NATOon. Hän oli se sankari, joka pani Sergei Lavroville jauhot suuhun. Että vihreät eivät tehneet tästä presidentinvaalien esivaaleja niin, tätä sillä olin tavalla. Juuri palauttamassa juuri niin tähän keskusteluun, että meillä tulee hirmuinen kiire ylipäätään presidentinvaalien kanssa, kun me ei päästä niissä, tai siis te ette pääse niissä vauhtiin, eikä mediakaan kunnolla tietenkään sitten samassa hötäkässä, niin kuin meillä on hallitus kanssa. Sitten jäädään kesälomille. Syyskuussa pitäisi olla jo puoluekokouksessa päätöksiä seuraavasta presidentinvaaleista. Mä en muista koskaan Suomessa, että ollaan lähdetty näin hitaalla tempolla. Ja nyt Pekka Haavisto sai noin paljon vähemmän ääniä täällä, niin mennään nyt, aloitetaan vihreistä. Häntä pidettiin yhtenä itsestäänselvimmistä presidenttiehdokkaista, niin kertooko tämä, että koko presidenttiehdokkuuspaletti menee nyt niin uusiksi? Mitä jos tämä tähän on niin kuin hyvä päättääkin melkein. Niin, jos mä jatkan tästä äskeisestä ajatuksesta, niin musta vihreät teki tässä ihan massiivisen virheen, että eivät tehneet tästä heidän suosituimmasta poliitikostaan. Ja kyllä voin 4 vuoden ajan kollegana sanoa, että aivan erittäin pätevästä ja pidetystä ihmisestä niin kuin sitä keulakuvaansa. Ja tämä kostautui varsinkin nyt sitten, kun katsotaan uudestaan näitä asetelmia. Niin, ja tässä on semmoinen, että vihreät on todennäköisesti oppositiossa ja Pekka Haavistokin muuttuu rivikansanedustajaksi. Jussi Halla-aho, näkemys tästä, että oliko tämä presidentinvaali ja esivaali ja millä me tähän maahan saadaan? Meillä pitäisi olla vuoden päästä tässä maassa jo hyvän aikaa istunut presidentti. Kuukauden verran virassa ollut uusi presidentti. No itse en pidä ollenkaan huonona sitä, että presidenttikampanja alkaa vähän myöhemmin kuin se yleensä on alkanut. Mielestäni se ei ole hyvä, että sitä asiaa pyöritellään vuosikausia. Siinä ehtii vaihtua ennakkosuosikit hyvin moneen kertaan ja se on sellaista tyhjäkäyntiä. Niin sanoisin vielä, jos sallit, että meillä on myöskin eurovaalit ensi vuonna. Joo, kyllä. Minusta erittäin tärkeät vaalit tietysti nekin. Kyllä. Tässä on niin kuin, mutta sitten vielä tähän loppuun, niin kyllähän näiden vaalien surkein kohtalo iski keskustaan. Onko teillä mitään säälin tunnetta ja uskotteko te, että keskusta nousee kuuna herran päivänä tästä alakulosta? Koska kannattaa muistaa, ei pelkästään tämä, että nyt keskusta otti takkiin vielä 8 lisäpaikkaa. Jos mennään 2015 vaaleihin, niin keskusta on menettänyt puolet kannatuksestaan, puolet kansanedustajan, puolet kaikesta. Minun mielestäni keskusta tekee virheen siinä, että se syyttää perussuomalaisia omasta kannatusahdingostaan. Tai että, no Annika Saarikko sanoi tässä muistaakseni eilen, että nyt keskusta keskittyy tekemään itsestään uudelleen suuren puolueen. Tämä on vähän väärä lähtökohta. Kyllähän keskusta pitäisi katsoa peiliin ja katsella sinne kentälle ja kysyä, että missä kohtaa me emme nyt kohtaa meidän omien äänestäjiemme odotusten kanssa. Koska sieltähän se kannatus ja kannatuksen romahdus tulee, että keskustan perinteiset kannattajat eivät koe, että keskusta ajaa tällä hetkellä heidän asiaansa. Niin, keskusta on ollut niin, miten se nyt kauniisti sanoisi, en sano vallan kipeä, mutta siis valtaan hanakasti tarttuva, että se on ollut kaikissa hallituskoalitioissa, mihin sitä suinkin on voitu sovittaa, enkä katso sitä ihan poissuljetuksi tästä seuraavastakaan hallituksesta. Ja se tietysti tuo sen niin sanotun valtionhoitajapuolueen ongelman, että se kosketus sinne kenttään ja se oma identiteetti on kyllä haastava. Ja minusta toi on erittäin merkille pantava tuo vaalipiirien kohtainen värikartta, joka nyt on näkynyt julkisuudessa eilisestä lähtien, että meillä ei ole yhtäkään vaalipiiriä, jossa keskusta olisi suurin puolue, ja tämä on aivan ennennäkemätöntä. Sitä ei voinut kuvitellakaan. Mutta pohjois-pohjalaisena et varmaan koskaan osannut kuvitella joo, siis tätä. Perussuomalaiset suurin puolue, Oulu, Lappi, ja et yhtään vaalipiiriä ei väritetä vaalikartoissa enää keskusta vihreällä. Siis kaikennäköistä sitä elää, kun näkee, ja näin poispäin. Mutta luuletteko, että keskusta toipuu tästä? On olemassa vertailukohtia. Varmasti siellä ajatellaan, että tämä on jonkinlainen anomalia,
poikkeama normaalista, että keskustan kannatus on niin matalalla, mutta jos katsomme Ruotsia, niin keskusta on siellä 5% puolue, ja se on ollut joskus 25% puolue. Jussi Halla-aho ei kehtaa sanoa sitä, mutta että kyllähän perussuomalaiset hänen aikanaan nousi oikeastaan samanlaista puoliintumisesta tällaiseksi merkittäväksi voimaksi. Mutta perussuomalaiset on ottanut tässä kolmen suuren mallissa niin keskustan paikan vuodesta 2001 siis poikkeaman jälkeen tullut peliin mukaan. Kun 2007 oli oikeastaan viimeiset vaalit, jossa oli vanhat kolme suurta keskusta, kokoomus ja SDP. Mm. Että näillä mennään, mutta niin mä katselen tuossa, että kuuleeko siellä ohjaaja, että voisi Atte Harjannetta tuolla. Mä olin sivusilmillä ainakin näkemässä, että... Voin vahvistaa, että hän oli siellä lasin takana. Hänet voisi täältä pyytää paikalle ja jossakin vaiheessa tänne tulee varmaan Elina Valtonenkin ja näin poispäin. Minä kiitän Jussi Halla-ahoa, olkoon Timo Harakka tässä vielä hetken aikaa ennen kuin tulee Elina Valtonen ja emme tätä keskustelua pysty laimin, meillä loppuun nämä mikrofonit, ja tämäkin on jo vähän tämmöinen suutarin versio tästä, mutta kiitoksia Jussi Halla-aho ja palaamme astiaan. Kiitos.